Tervetuloa. Tännekin on pariin. Ja mä en tiedä mitä tässä videossa teen, mutta jotain. Yritetään napata pikaisuus. Jos te näette tän, niin joo ei. Mulla oli kuulemma myös riittänyt Oho. Mutta kattokaa tää. Mulla on se heppa jo. Niin en mä tarvitse toista sellaista. Joten mulla on just se. Yritetään ottaa 2 kuulaa, joo. Tätä juttua ja sitten yritetään maksetaan tää nyt. Mä maksan mulle ei paljon mitään. Okei, ei yllä. Sanoppa Pegasus. Ja se on tämä videon idea. Mikä yksi kokoista valtio? En tiedä, mutta miksi kyllä siihen vai siihen yksi? Jos mä sanon yksi niin mä tarkoitan jonkun Pegasusta. Joo, fantasia. No, onks mulla on se epic? Ups. Maksetaan se 5. No se mä Au. No niin. Täytyykö mä oikeesti? Ei. Napataan kuitenkin tää, koska tää on aika arvokas. Niin kuitenkin silleen, että se on rahaa. Okei, mulla ei just tää väliä. Mikä mä voidaan jossain rakentaa. Hei. Mulla on kyllä rahaa vaan. Ei tonne. Rakennetaan nyt toi stable. Koska mulla pitäis olla rahaa. No se saa nyt olla siinä tunnin. Ne ketkä menee virpaan ja laittaa tänne kommentteihin, että se on virpaa. Et kuitenkin. Ketkä menee virpaan? Mä meen tunnin päästä. Tai no, jos mä laitan tämän videon, niin mä lähden niinku suunnilleen virpaan. Ovelta ovelle. Kauan nyt keskitytään. Oikeasti. Ei. Miksi? Käydään kattoo muuta mieleen. Pikku
Ko pode jogar essa menina. Tuolla 5D. Oikeesti. Täälläkin pitäisi tulla karsina. My Alhor siis. Vähän paljon. Mutta mulla kyllä on rahaa vielä. Kunhan siitä varmasti. Mulla ei mukaan ole rahaa. 2. Musta epic. Sun vuorosteet menee sulla sitten. Täällä ei ollut täten. Pitäisikö meidän kissoa? Kisotellaan. Ja siis... Ilman tätä musiikkia ja... Mä sain siis... Oikeesti... Tän hepan. Tänään. Ja tää on mun mielestä ihana. Täytyy kattoo. Tää on mun paras hevonen Star. Paras hevonen, että mä pystyn vetämään ratasta ja eli Wildmoweralla. Hehe, nappasin sut laumaan mukaan. Ei siinä ole sukaan. Editoida vielä. Ja siinä tulee musiikki tulemaan. Siinä no mä en laita siihen mitään silleen, että tossa on päätalli, tossa on tollanen ja tällään. Niin mä laitan ihan vaan silleen jotain siihen. Kiva kun Star on aina tuolla pikkuinen. Siihen videoon ja mä en ole vielä sitä videotakaan. Et se video pitää paistaa tässä musiikki siihen nyt joo. Et en oo kuvannut vielä videotakaan. Pitäis kuvata koska mulla on videotakaan. Moikka Suvi, hepat!
sopiva määrä. Otetaan tää. Tää on huomattavasti nopeampi. Apua, mä en kerran varautuu. Mä en miten työtä ennen. Okei, tuo maippa tossa on. Oliko se sunkaan estänyt? Ui. Ihan siitä. Pääsis mukaan. Nyt hyppää. Se on hehe. Ja nyt toi menee tuolla. Tääkin se on niin suoraan pätkä. Prosentti. Ei! Mä sanoin, että meinasin tippua. Vähän tipuin. Mensin puuhun siis. Jos mä sanon jotain hiljaa, niin... Oho, vähän käs. Luultavasti mä saan taas 10. Jos on 10 kanavaa. Okei, nyt ollaan kisa. Tuh. No niin, tämmönen kuulut. I'm so happy and... Tääkin on epic. Mulla on nyt työn alla 3 epic-karsinaa. Sitä sitä rakentaa. Kauan enää. Oho. Mun riittää rahat, jos... Sitä kauan. Mut joo. Eiköhän tää ole tässä. Mä laitan jotain postauksia, jos mä saan niitä kasvassa, koska se menee puolta, jos tää on videota.